No niin, näin yöpäivää täällä suvenneen asia. Tein mitä tässä lääkoidette yliana. Jossa näin ne. Vielä tapahtuu ne kaatumisia. Fanny Icefieldistä. Joiden nimiä täyvien Winter Hits. Ja se on keissiriaale. Fanny Icefieldissä. Ei tässä ihmisiä kaatu jää. Jolita millainen tää video on ja aloitetaan. Ai, eli vaan ne jäällä. Mä liukastan. Miksi se on korkokengät? Provastilintu. Varo. Ai, hitsi sinne. Sinne meni koko ikkuna. Sinne meni ikkuna. Suoraan läpi. Kotta kaatuu. Ai. Nouse myös. Näin, hymmeni. Vesissä tässä läpi. Kotta kaatuu. Puolas. Ai. Tai siis et. Ai. Tosi mikä meni rikki. No niin, sä pääset sinne vielä. Hyvin menee. Hyvin menee, sä pääset sinne. Jee. Mä sun muistaa ne. Mun kaveri nyt muistaa. Kisa oli varovainen. Mä liukasta. Kissa oli kipallo. Hyvin se meni. Niin varokaa. Ai. Hyvä liukumäki. Niin varovasti. Varovasti portaissa. Ai. Outs. Pieni. Outs. Horadaa malleene. Näkö paljon lunta on? Ja lusikallako? Vai lusikka? Pidä sä vähän isompi. Hän ei tiedä missä autossa on. Se on lumen peitossa. Odi, katoamme sitten. Miksi korkkareilla? Ai. Teki pieni. Voin varmaan huomennakin. Pieni liuku. Ei
Ei muista vilkattaa. Mäkeä alas, varokaa alhaalla. Sieltä tulee vanhuks. Ei jatu, onnistu. Ei oli tää hyvä video oli. Muistakaa näin. Muistakaa olla varovaisia jäällä. Jollekas muistakaa olla varovaisia. Ja muistakaa autoillessakin olla varovaisia kun on liukasta. Muistakaa olla varovaisia. Joo, muistakaa olla varovaisia. No niin näin, ei mulla muuten ennen. Mitä jos se tykkäsitte? No. Niin, oli ihan hyvä video oli toi. Ja oli se hyvä. Joo, näin tässä seuraavassa videossa tällainen. Kiitos paljon. Sen tämän videon nimessä panna sitä piukkua. Ja oli tilaamassa ja kommentoimassa. Ja kaiken voi niissä Instagramissa mennä syyteessä. Ja oli tämän kavereille. Ja näin taas ja sen asti. Nyt se on. Moi! Näin taas seuraavassa videossa. Ja nyt se on. Moi!